Suomalainen innovaatio. Axitare lääkeautomaatti tarjoaa turvaa ja varmuutta kotona asuvan ikääntyneen arkeen. Helppokäyttöinen lääkeautomaatti mahdollistaa itsenäisen lääkehoidon. Se nostaa asiakkaan elämänlaatua ja vapauttaa henkilöstön aikaa muuhun hoitotyöhön. Käyttö on yksinkertaista ja helppoa. Laite kehottaa kuuluvalla puheäänellä ottamaan lääkkeen juuri oikeaan aikaan. Tarjoilen lääkeannoksen. Hyvää huomenta, Tuulikki. On aika ottaa lääkkeet. Tässä on annos aamulääke. Ole hyvä, ota lääkkeet. Automaattisesti esille tulevat lääkkeet tarjotaan tutuissa ja helposti käsiteltävissä lääkekipoissa. Yhtään nappia ei tarvitse painaa. Käytön onnistumisen varmistamiseksi laite toistaa kehotusta ja pitää lääkettä esillä hoitajan etukäteen määrittelemän ajan. Lääke on mahdollista antaa asiakkaalle myös etäyhteyden avulla. Tämä on tärkeä ominaisuus esimerkiksi muistisairaan arjessa. Jos asiakas unohtaa ottaa lääkkeen, laite vie annoksen takaisin sisäänsä ja lähettää hoitohenkilökunnalle hälytyksen. Hälytyksen saatuaan hoitaja varmistaa asiakkaan tilanteen. Kaiken ollessa kunnossa hän tarjoaa unohtuneen lääkkeen uudelleen etätoiminnolla. Myös omaiset voivat halutessaan vastaanottaa hälytykset unohtuneesta lääkkeestä. Tarjoilen lääkeannoksen. Hyvää huomenta, Matti. On aika ottaa lääkkeet. Tässä on annos aamulääke. Ole hyvä, ota lääkkeet. Sinulle on tärkeä muistutus. Kuuntele tarkasti. Muista ottaa astmasuihke. Toistan muistutuksen. Muista ottaa astmasuihke. Laitteen ominaisuuksien ansiosta asiakas ei jää koskaan yksin pulmallisissakaan tilanteissa. Axitare-automaatti mahdollistaa jatkuvasti otettavien lääkkeiden lisäksi myös määräaikaisten lääkkeiden ja tarvittaessa otettavien lääkkeiden tarjoilun. Etäyhteyden avulla hoitaja voi tarjoilla asiakkaalle tarvittaessa esimerkiksi kipulääkettä, joko asiakkaan omasta pyynnöstä tai hoitajan hoitoarvion perusteella. Yksinkertaisen laitteen käyttö on helppoa niin hoitajalle kuin asiakkaalle. Aloitetaan täyttö. Asettelethan lääkekupit huolellisesti telineisiin. Lääkeautomaatin täyttö on nopeaa ja varmaa. Lääkkeet voidaan jakaa kippoihin apteekkipakkauksista, annospusseista tai näiden yhdistelmänä. Annoksia mahtuu laitteeseen 48 kappaletta. Automaatin täyttämiseen kuluu hoitajalta kerran 2 viikossa 10–20 minuuttia. Axitare lääkeautomaatti täyttää EU:n lääkinnällisten laitteiden vaatimukset. Se toimii myös häiriötilanteissa, kuten sähkökatkon aikana. Silloin laitteen akku kestää noin vuorokauden ajan. Hoitohenkilökunnalle Axitare on kattava palvelukokonaisuus, joka sisältää lääkeautomaatin, etähoitojärjestelmän sekä asiakastuen. Osaava asiakastukemme auttaa hoitohenkilökuntaa yksilöllisesti kaikissa tilanteissa. Etähoitojärjestelmä on yhteydessä lääkeautomaattiin langattomasti. Sitä hoitajat ja omaiset käyttävät internetin kautta. Etähoitojärjestelmä sisältää kaikki tarvittavat lääke- ja käyttötiedot. Sen kautta on helppo suorittaa myös lääkemuutokset valittuihin annoksiin yksi kippo kerrallaan. Asiakastukemme palvelee vuoden jokaisena päivänä aikaisesta aamusta myöhäiseen iltaan. Lääkeautomaattipalvelu osallistaa uudella tavalla myös omaiset asiakkaan hoitoon. Sekä hoitajat että omaiset voivat keskittyä asioihin, joilla on aidosti merkitystä asiakkaan hyvinvoinnille. Se on osa modernia lääkehoitoa, jolla halutaan tukea asiakkaan itsenäistä elämää ja toimintakykyä. Axitare antaa enemmän elinvoimaa.